käsittämätöntä, että nyt todella, siis tuo taivas meni aivan järkyttävän väriseksi. Siis ihan käsittämätön ionisaatioväri. Ja niin todellakin kännykkätukiasema, eli maatutka, eli vakoilulaite ja ihmisten ammuskelu 4-5G. Ne ampuu semmoisia sähkösäteitä, suoria säteitä, kun ne kimputtaa ne, niin ne kaikki on ionisoivia säteilyjä. Ja elektromagneettinen säteily todella siis ionisoi. Mutta hitaasti ja paljon syvällisemmin. Ja tämä on ihan fakta, että siinä voi mennä viikkoja tai kuukausia, mutta hei, sä oot koko ikäsi tässä valtavassa sähkösädepaineessa ja sähkökenttien paineessa. Sähköjohdossa tulee 30 senttiä semmoinen sähkökenttä, keltaisen värinen. Ja niin, ja tässähän me ollaan koko ajan. Se on se heiluva magneettikenttä, mikä tässä on se tappaa. Ja sitä on testattu hiirillä ja koeläimillä, kaikki kuolee muutamassa viikossa, jos on riittävän vahva heiluva magneettikenttä. Pöntötukilaitteethan sitä tekee, mutta siinäpä se hyvää kuolee.